maanantai-iltapäivä. Sitä on taas aloiteltu viikko tässä. Metsähän sitä pitäisi mennä. Oho, täällä on kauhean pino. Toi herran ja... Kauhiat pino. Tätäpä lägerollia tuosta, niin ei ryvitä niin paljon. Nyt on tuo pyhän aikana jo vähän helpotti tuo. Yskä homman kanssa, ei tuota enää niin kutia kurkkua. Tein maanantata vasten, niin mitä 9 tuntia nukkuu. Semmonen joo. Ois tuota... havukuorma tuosta PTT:lle ja... Torniosta käyvä sitten hakkee vähän niin tuota... varaosia tuohon katsastushommiin. Tai sen mitä katsastukseen pitää laittaa. Ottaa ne siitä paluukuormana takaisin. Niin palluuna ottaa niitä varaosia. Ja... no tuurinvaihtoon meniin tuonne hallille, niin siellä aamuvuoron mies oli jo talavirattaat lyönyt keolla eturattaat paikalle. Tai ilmoja laittoi niitä. Meillä oli sillä meidän entisellä hallilla niin on kimpparengaskone, niin ei käännet siellä laittamassa tuon uudet Michelinin multigripit paikalle. Tasapainottaneet. Meillä tai me käytetään ollaan käytetty ja laitettiin nyttenkin, tai olivat laittaneet nytten sitä kumirouhetta tuonne, että meillä ei, ettei tarvitse tuota tasapainotusvehkeitä hommata. Hyvin ne on pelannut. Litran mitalla laittaa tuota. Molempiin rattaa siis saman verran tuota kumirouhetta. Siellä ne hakkoo paikkaa. Keskiviikkona oli tarkoitus se oli niin huono keli keskiviikolle luvannut, että pyhitetään keskiviikko ainakin aamuun tai yöhön. Minä olen silloin töissä keskiviikkoa vasten, mutta keskiviikko aamuna sitten lähdetään lähtemään talavinvetoisia vanteille. Pikkuhiljaa talavivarustelu. Täällä jossa oli joku kuoppa täällä tiessä, vaan minä en oikein päässyt kärrylle, että mikä se. Ei tuo, kun ne menee aina pimiäksi tuo ruutu, että ei näin jehtu. Täällä niitä kapuloita alkaa näkyy, kun nämä tuosta lepaasto päälle. Mikä täällä mulla on? Leimasin. Missä se on se numero? Tuo. Siinähän niitä on vaarakarttuja. Oi perkele, näitä on paljon. Näitähän on paljon täällä.
ja mäjeissä. Ja kohta sattaa lumeen maa. Hyvin. Nousee melko lailla tänne vaaraan. Perjantaina siinä tosiaan vähän hallilla touhuili. Perseeseen laitan 3 uutta työlamppua ja rasvaa liian. Tänne käy hitsasi mua kaveri ton nosturin aisan. Ja mitähän minä muuta tein. Nosturin oveen laitan uuden sen sylinterin ja alusta ja nosturin rasva siinä. Siinäpä ne oli. Meinaa alkaa tuota laukalla. Semmonen, vaan minäpä käyn kääntelemässä. Katollaanpa ja kyteenkyleelläänpä myöhemmin. Tämä on melko mäntypidos tähän, ei tarvi hirveitä rosentteja laittaa tuota, kun meillä pitää tuossa ainakin. En mieti miten se Suomessa kun lähetetään kuormat, mutta meillä pitää tässä kun Kemmiin lähetetään kuormat, niin se pitää aina siihen jokaisen nippuun laittaa tuo paljonko kuusen osuus per nippu, niin se menee niin vain 10% tarkkuudella, että ei sitä sen kummemmin tarvii alkaa laittamaan. Kaapeli on poikki tuossa anturissa tai jotain, kun se ei näytä mitään painoja. Tämä oli kauas taas tämä aatonjätehtys. Tämä on niin yllättäen taas laveriksi otettu tämä pino, niin voi olla ihan ootti. Ei tarvi siirre. Sitä ei varmaan hirveästi tukkia tullutkaan. Tämä on vähän sen näköistä tämä. Puhu, että ei varmaan montaa kuormaa. Minä tiedän, minä ensimmäistä kertaa koko lanssissa on. Mikä se tulee satana? Lohkoltako se vaan kuuluu tuo suvi? Sen pitäis saada tuota vielä tasapainon tuon nippupääkeen hyvän lisäksi. Suostuvat purukamaan. Siinä on tilaa mistä ottaa. Kolmatta metriä toloppa väliin tuossa. Oho. Otetaan pitkää säästöpäin tuota matkaa. Jaa, no se lähtee näkyväkin.
haarikas. Ei se kyllä näe mitään, saatana. Täällä taas kuulemma oli. Ituhipit oli vauhissaan tai aikovat olla vauhissaan, kun aikovat taas liikennettä Helsingissä ja Tampereella pyssäyttää. Melkoista sakkia. Mä kokeen jollettaan kärryyn laittamaan näkkiä. Koke tuon auton painon sinne päin. Se pitänyt vähän niinku taktikoja ja panna oikein ohuita puita tänne pohjalle, että jos se sattuu olematta se jotakkaan tuota robotti tuosta kaikkia matkaan, niin tuota jääpi keveimmät tuonne pohjalle käsin nostettavaksi. Ruutu vaihtaa väriin. Meillä laita suojaa. No. Eikö semmosia pehmeän tuntuisia röyttäyksiä päässä, eikö tuota? Valakosipuliperunoita söin. Aika on semmosia miehekkään tuntuisia röyttäyksiä.
hömpsäytellään ja tömpsäytellään. Siellä oli tosiaan jotta kommentteja taas mihin kerennyt vastailemaan tuossa. Vastaillaan tässä mitä muistelin. Siellä oli joku kysely noista kruunusta mitä tuolla Kojelauolla on, niin nehän on vanhoja klassikko kruunuhajusteita. Niitä ei ainakaan silloin 20 vuotta sitten, niin, tai reilu 20 vuotta sitten, niin tuonne Koillismaan suunnalle, niin eikä niitä mahtanut muualta saada kuin Venäjältä, ketkä ajoivat Venäjältä, niin nehän ne niitä trokaasivat sieltä. Ja eiköhän ne ollut ensimmäisiä tuninkin vehkeitä autojen hytissä, mitä olikaan, kun ne laittavat 5 wattin hehkuja niin sisään. Vaihtaa tuota. Tämä loistaa niin valoa siitä kuvusta läpi. Eri hajuisia. Tuo oli tuo punainen oli niin. Oliko se kirsikka tuo punainen? Mutta muita värejä minä en muista mitä ne oli. Se on semmonen klassikko kruunuhajusti. Ei sillä niinkö mitta sen kummempaa merkitystä on. Ne on vaan... Miten se on retro? Retro ne hajusteet, joo. Oi vittu sen. Perkele, sitä ei kestä köröä laittaakaan, nyt sitä mennään tuonne. Tää pitää olla koloppien tasa. Oh, ei se pitää olla vain tuota. Nyt on molemmat niput vissiin päälle. Totta kai se on haarikas sillä pää. On kyllä mahtavaa päällypuutua, saatko tuon tuon haaran kirjoittaa? Saavihan se kuva. Pannaan se siihen vielä. Pitää nyt otettaa tuo hoksa pois. En tuo kaveri sanonut mitään, että on sulla ongelmaa noja apupankkojen kanssa tuossa purkuhommassa. Tässä on vielä, tässä on kyllä niin hyvä malli, että nämä nämä purkupankot, että siinä on tuo nokka on niin alhaalla ja se on tuolla, se on niinku tolppalinjan kanssa samassa linjassa tää, ja se on melkein, se on tuo nokka, niin se on melkein tuo panko alalaijassa tuossa avupankossa, niin siinä on tilaa vissiin sillä kourulla. No nyt sen näen itse, kun nämä menee siihen, jos ne purkaa tuota robotilla nyt. Miten se menee, kun autossa oli vähän niin hankalempi. Mutta autossa meni lähempää runkoa kuin mitä kärryssä, vaikka autossa on korkeampi pankko. Korkeampi tuo pankko. Siinä se oli mennyt lähempää runkoa. Nousenpä näkyy. Yeah.
pitääni käydä hiekottajat hakemassa tähän autoon, niin olisi tuolla Svansteinista ostettiin yötä. Koko aika lopetti autohommat, niin siltä ostettiin se liirejille. Perkele, siellä on yksi joku takalippua vasten. Tuo on vähän edemmässä. Pitääkö se nostaa kokonaan pois? No nyt se on leuan välissä, niinpä tietenkin. Niinpä tietenkin. No. Taas kyllä painettua tuohon penkkaa vasta sen verran, että se luistaa sitä ulos. No, tulee nyt. Ei. Eikä joutu vielä käsin käymään tuon ottamassa. No nyt se vähäsen tuli kuitenkin. Ja nyt se tipaa. Ah, katsotko runko. Yhden kerran mulla meni tuolla etelässä, niin Grippenissä, niin tuo kivi, minne perkeleen väliin se oikein meni tää? Meniköhän se tuuhon? Tuuhon väliin. Jumalauta, mikä homma oli saada pois se kivi. Se oli vanha kuin helvetti se koura, niin tuli vielä sitten niin väliä oli joka suuntaan, tai klappia niin paljon, niin ne leuvat oli vääntynyt, kun oli monneen kertaan hitsattu siitä. Niin. Usein tahtoi olla, että se jäi jummiin, vaikka ei mitään ollut välissäkään, vaikka kun kivi meni väliin, niin voi tai joku oksa tai muu. Siinä oran ensimmäinen auto, mitä mulla oli, oranssi Volvo, niin siinä. Sitten minä laitoin siihen. Vanha se nosturi oli, niin panin 36 loplitin koura siihen, pikku koura. Oliko se kello 4-5? Joo, no se, mulla piti muuttaa kello se aika tuonne Kemmiin, kun se rattaa vaihto homma. Ei jos 4-6 aika ikkuna kerennyt, niin siinä on sitten vappautu 6-8. 6-8 yksi ikkuna, niin tässä. Siihen vaihoin sitten. Ruokakaupassa oli nuuska ostoksilla, niin minä räknäsin siinä, että en minä kerkiä mitenkään. Kahtoo sitten, niin justiinsa oli sopivasti vappainen 18-20 aika ikkuna. Ja siitä näppäsi vappaa ajaa. Perruisen edelleen aikaisemman ajan. Tai siihen nuo näkyy kelepaava muille sitten. No miten nämä nyt on sikisokin täällä? Ei niinku oo, ei mitään järjestystä tässä. Kärkelekin tää ei tuu kolokattua. Kehtää kolokata.
No, mikä siellä nyt? Reunojen väliin. Satana niin mukkasia vänkkänä puita, että meinaa koura ees vuota. Napsaa se tämä ruutu, että tuo vaan laukee. Nokkaan kutittaa, miten se on. Vieläkö se vieras aikaa vai miten se on? Tuolla näkyy taas semmonen ajokone, mihin ei ole rastitettu tuota kääntäjiä tilatessaan. Oho! Ei no jää niin saatana pitkä. No. Siellä on joku katkenut latku tietenkin. Mitä vielä on? 5 tonnia. Saapikaa ne urkit tuotusti. Ei vieläkään sattunut tarpeeksi keskelle mulla tämä. Kampe pitää alkaa tuota urkkia. Otetaan täältä näitä mitä on. Yksittäisiäkin on kivaa lehtää. Urkkimishommiksi meni, joo.
No. Nyt ne lähtee kaikki tuolta pajuvat tuosta matkaa. Tää oli painava koira. Tervetuloa tulla kyleen. No. Kummipäin aittaa. Ei mennä sukeltaa tuonne puu alle, kun sen verran pystyssä on tossa. Mä jeissä tän kärryyn. 4, 2 ja 9, eli 43 ja 6. 6, niin se sillä on 4, 2 tuo kärry. No sehän nyt tippuu 42 ja 8 on nyt. Siihen saa semmoinen. No! Siinä. Jaa, sekä ei halunnut mennäkään sinun kuoppaan. Elämme. Katsotaan eri paikkaa. Tulo talo päässä vielä tilaa ei ollut. Ei ollut. No nyt se tippu. Tarttu tuo haara tuohon leukaan niin. Mikä siellä on, että me ei halua mennä sinne reon? Tämä saatana tarttu äskettäin kouralle, joka on tuo haara. Huora. Huora tarttu kouralle. Rosenteella mukana, niin jo turhaa puroa. No joo, otetaan vähän
saa tuota kulkiessakin rainaa välillä. Ei pelkästään mehtäpäin juttuja ole. Tässä on, missähän minä oon, Vojakkala, Ala-Vojakkala, mikä tämä on. Neetre Vojakkala, se täällä, tällä puolella on. Tai itse asiassa tuu jo Haaparannuttaan tuossa. Toisella puolella on Tornio. Tuossa vasemmalla puolella näkyy akkunasta. Joo, siinä kävin nosturihallille jättämässä. Ja lähin puottamaan. Olisi vähän tuota parempi tieto Suomen puolella sillä ajassa. Tuota. Leveämpää vaan tuossa on puolet ja semmoista mutkaisempaa, vaan ei tuokaan nyt niin pahaa ole tästä ajaa. Tuota. Mä otan rengistä tähän Haaparanta. En tiedä kuinka hyvin näkyy tuota. On niin huonot täällä nämä katuvalot. Ikea on tuossa vasemmalla puolella kohta. Tai tämä Candy Wörtti. Mitä siinä on muita näitä karamellikauppaa. Stadiumia ja lemmikki tarvikekauppaa. Olikin siinä vielä joku nuuskakauppakin, oli siinä joskus ainakin ennen. On se tulevissa. Lelukauppa. Minnepäin he tahtovat kiertää. Tuota ei jää enää oottelemaan. Sopivasti rullailtiin ja jotkut ne ajan sisäkaistaakin tuota rekalla, vaan minä sen ajan, jos ei ole pakko, että ei ole tuota niinku jossa paikassa on pakko ajaa sisempää kehää, että tuota pääsee kiertämään vain tuommoisia normaalia kiertoliittimiä, niin aina ajaa lukokehää. Tyhjää väistellä tuota ja vaihella kaistoja. Niin oli mahtaa autokoulussakin sanoa, että helppo on, kun ajelee ulkolaitoja. Nyt on tämä, kun tähän ei tarvitse topata niin kuin silloin korona-aikaa. Joskus tuolla edellisten ympyröiden välissä oli tuolla ohtelemassa tänne. Saavat tarkistuksen tehdä siinä, saattaa äkkiä 20 minuuttia mennä ennen kuin täällä oli raja-alla. Nyt on Suomen puolella nyt. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kun tähän tullaan, niin mä otan tänne ekstra kaistalle ja vaihan tuon, oho, väärä nappi. Mistä se tuosta? Paikat ja
Noin ja aloituspaikka. Noin. Elikkä tuo maatunnus vaihtattu. Maan tunnus vaihtaa tuohon päänvaivaan. Uudemmat piirturit ne vaihtaa jo itekseen. Eikö se vissiin tullut pakolliseksi, milloin se piti vaihtaa? Oliko ne 25 vuoden loppua, milloin se piti näihin vanhempiin tai vanhemmat piirturit niin vaihtaa siihen? Eikö se joku semmonen homma ollut? Tuossa uusi, tällä hetkellä tuo uusi Mersu, mikä meillä on, siinä taitaa olla se. Mikä vaihtaa tuota automaattisesti sen maa. Ja nyt me tullaan tuota Tornionjoen yli tässä, jotka ei maisemia tunne. Tuosta jos lähdetään oikealle, eli Kilpisjärven suuntaan, niin silloin me päästään tuonne meidän perälle. Se menee tuosta... onko se jo tämä? On tämä eka silta ja seuraava on. Tämä on se. Onko ne molemmat rautatiesiltoja? Onpa yllätys, että vaihtoi punaiseksi. Nämä on varmaan Suomen surkeimmat liikennevalot. Näistä Näin sieluelämää minä en ole niin päässyt perille, että miten nämä toimii. Keskellä yötä, kun tähän tuut, niin se vaihtaa punaiselle. Ja tuonne seuraaviin valloihin, kun lähdet lasettamaan, niin se puolessa välin vaihtaa vihreälle. Ja just siinä vaiheessa, kun ei enää kerkeä jarruttaa liikennettä, että pysähtyy siihen valloihin, niin se alkaa vaihtamaan punaiselle takaisin. Ja sitten joskus on niin... pallaa vihreänä, niin silloin ei muuta kuin laskee läpi vaan kaikista valloista. No se nyt otti taas tämän pää, että se tota... toppautti näihin valloon. Tässä on siinä mielellä vähän poikkea, kun nämä valot kun nyt suoraan ajaville pallaa vihreät, niin sitten seuraavaksi kääntyville sytyttää tuonne vihreät valot, vaan tämä saattaa tehdä ihan mitään vaan. Ei muuta kuin menoksi sanoo Anni ja Lenoksi. Melko pimiä se alkaa olla. Vartin yli 6 tai vartin yli 7 Suomen aikaa. Oo, hämy keli. Nyt se päästi tuonne kääntyvät, niin sitten vaihtuu keltaiselle tähän. Kaikille yhtä aikaa. Tuossa se vasemmalla puolella oli mulla se varaosaliike, mistä kävin hakemassa tuota. Mulla oli kokonainen raidetanko ja... kaksi jarrukelloa tähän ja sitten tuota... no, oli kyllä jarrupalat vielä, jarrupalapaketti ja sitten tuota, siihen uudempaan Mersuun, niin siihen tulee rajetangon pää ja olikohan se A-tuki, niin se taisi olla. Jos en väärin muista.
Kemin maa. Onko täällä rekkaspottereita tuota? Silloilla roikkumassa, että tietää räpsäyttää valoja. Ei niitä näe, eipä niitä kun niitä erota. Kun... Tuossa ne on monesti oikealla puolella tuossa penkalla. Jos liivit, heijasti liivit päällä, niin näkis paremmin, missä ne on kuvailemassa. Siinä muutama heppu on monesti, on ne talvellakin joskus kuvaamassa tuossa, ja sitten on Torniossa ovat kanssa siinä APC-nurkille. Sitten miten sattuvat pyöräilemään, niin tässä ovat tässä. Mennään tästä Isohaaran voimalaatoksen ohi tai siltaa pitkin. Niin. Tässä ne joskus on pumppailemassa käsimerkkejä. Siellä on se Hörrön laitos tuolla oikealla kejellä. Näkyy, on se komian näköinen, kun on kaikki valot pallaan. Kaikki valot pallaan ja ovat kirkkana vielä. On se uljaan näköinen laitos. Tässä ne tuota... Se on rautatiesiltahan se on tuossa tuo. Metallirunkoinen silta, niin ne sitä korjaavat ja maalaavat uudestaan. Se oli melko pitkään kesti se työ. Oliko se vasta... Tuli tuolla aikaisemmin se kyltti. Miten minä muistan, että oli 25 vuoden syksyllä asti. Miten se... Se vielä pari vuotta se hinkkaa ja maalaa. Mä muistan, kun minä väärin. Eihän ne tuommoiset siltahommat niin ole tietenkään ihattaneet. Tuota. Teräsharjalla rapsutellaan maalia ja spraypurkista suihkutellaan. Se aukasi tuo tablettikin, mutta mitä ne alkoi vilkuttelemaan. Löysi kenturat, kun paukahti tuo kuljetusohjin näköiselle tuo yhtäkkiä. Siitä sitä lähetään Karihaara. Karihaaran saha oli ennen tuolla tontilla, missä tuo purkupaikka on nyt. Se on aika lailla sitä samaa aluetta se on, missä Karihaaran saha oli aikanaan silloin. Onko se joskus 2006-2007, millä on se lopettanut? Se oli kans semmonen paikka, että siellä saattaa äkkiä 5-6 tuntia mennä jonossa. Jonossa kun meni sinne. Oli tuo Finforestin saha. Sen luo tuli vastaan.
ajoukseen satamaan kiikuttavasti. Siellä on ne höyry. On se vaan massiivisen näköinen laitos, ei siitä pääse mihinkään. Varsinkin vielä tuommoista kuulosta pakkastaivasta vasten. Ihan semmonen ok näkyy. Nää kyllä ne ituhipit tässä, milloin ne oli silloin, kun ne aukasivat tämän tehtaan, niin kun ne olivat tuolla tehtaan portilla, tästä oikealle olivat joutuneet kääntymään tuonne valloihin ja ajamaan tuolta asutusalueen läpi tuonne. Vähän niin kuin selustaan kiertämään. Minä en silloin käynyt, ne oli silloin. Mitä tästä on 2 viikkoa, tästä on aika. 3 viikkoa. Kyllä tänne niin kuin kulku huomattavasti helpottu verraten entiseen tehtaaseen. Se oli niin moneen mutkan takana. Vertaa nyt tähän. Semmonen. Nyt ne pitää alkaa sammuttelemaan mulla nämä vehkeet, kun nämä menen tuohon portille. Katsellaanpa myöhemmin lisää. No niin, tämän pitäis kopeilla jonnu etuset tuosta. Ja. Mulla on virrat pois päältä autosta. Ovet on auki. Testaa tuota webastoa, että kun se ei ole ajastimella lähtenyt tuota pyörimään. Niin. Kyllä, että se lähtee hörskyttämään. Mä äsken panin ovet kiinni, että sinne lämpötilaan nousee, niin se alkoi vähän niin kuin tyhjäkäynnillä puhaltamaan sillä, ja nyt aukasin läpiväjon tuonne, että se menee kylmäksi. Kyllä, että se nyt pelillä. Minä aijassa pistin sen tuolla käyntiin, kun tulin tuolta Haaparannasta. Se oli joku parikymmentä minuuttia päällä. Ennen kuin tulin tähän hallille. Niin ei laittanut virhekoodia tuohon kaukosäätimeen. Ihan lähtee ja pumppu napsuttaa niin kuin pitää. Antaa se olla, kun se kerran lähti öhisi. Niin. Mä palataan tuohon vaikka. Näkkiikö siinä mitään? Ei vittu jaksa ottaa tuota peliä täällä alkaa kirjoittelemaan valmiina ajassa. Tätähän ei tarvi hirveesti. Ei se vissiin, onko se 60-50? Näitä pitää tätä. Parrosiekku metelleen tullu. Onko se tuumanen?
tuumanen se meidän ilmakone tuossa. Mennee kiinni. En tiedä, näkyykö sinne paljon mittaakaan. Heikollani tuo valaistus. Senpä voipi sanoa, että ne on ensi keväisen asti. Eikö ensi syksyä asti. Tarvi isommin kopukokkeen. Kokeilla noita alumiinivanhoja näkyy. Ne kyllä pyssyy. Nehän oli meille täällä. TikTokista opittu. Liinan käärimisjutsko. Mutterisuojat paikalla. Ei tuota sorkkua me hirveästi. Jenkoi. Raka on aika hyvin liikenteen. Alkaako tämä niinku pahenemaan vaan paranemaan? Olotila. Joo, minähän kävin siinä PTT:llä pyörähtämässä mutkia. En auton autoa. Koko tehtaalle. Kaksi pohjaiset hakee auto. Ei mitään. Vihreä aalto oli kun vaakalta lähtiin. Ei saa puuttua sijaisi yksi näistä. No, yksi puuttu näistä. 7 minuuttia kun sinä meni purkupaikalle. Se meni kyllä kuin elokuvissa. Vaikka tämä on vähän herkänlainen tämä. Jatko johon tuon. Pistoke ollut, että siitä ei ottaa tuota. Sillä niinku puoliväkisiä on ottanut tuolta laatikosta. Tahtonut nykästä tuon. Töpseli irti. Kyllä katse vohkaisee saatana tuo vepaasta. Oliko siinä vaan alakukäs? Ei koko kesänä ole tietenkin käytetty sitä.
Olisiko tuo peruutettu siinä, jotta kesän jäljiltä, jotta saatana. Samanlainen tuota kauhistus ollut tuota kuljettajallakin, kun alkaa tuota talvi tulla. Vaikka se on tämä satana vaaka. Hyvässä vaseliinissa on. Aivan on kirkas tähti taas. Voisi tähän kameraan näin. No joo. Eipä se tuota. Tää alkaa vähän purasemaan tossa. Kyllä nyt hyvin näkee tuota. Virtalaisiapa. Oho, ja melko paskanen kammis. Mitkä nämä on? Pullboyt, 48 wattia. Ei kehtaa enää tämmösen ikään loppuun vaihokkiin. Mitään Nordic Latseja alkaa laittaa. Tuonne laito sitten tuota. Annan sitten niin vähän herkällä paikalla siinä, mutta jos aisa lipsahtaa, mutta. Näkee sen mitä näkee. Tuota pankosta siirsin tänne tuolla. Ei enää loista niin kirkkaasti, niin sää menee tuolla. Olipa eri mukava peruuttaa nosturille, kun näki missä päin pihaa se on. Semmoinen. Minä palaan tuota kahvittelia. Katastella. No joo, eipä se vielä tuota loppuspiikki tullutkaan. Mietitäs tuota. Mulla tulee päästä. Polttoaine asti ja tuonne. Mä ajattelin, että nämä ketjut nostaa sitten linneessä. Ne on kesän tuossa tallin kulmalla ollut. Katsotaan sattuu, kun ne ekaa kerralla, niin oikealle puolelle auttaa. Näinkö ne nämä ruosteissa? Ei oikein mennä asettua. Mitenkään. Niin, niin kuin niissä joo. Hetkinen. Niin, niillä on ihan sama kummalla puolella ne on kuin sun. On tuota ankaton. Ankaton tuota molemmilla puolella. Joo. Eihän näitä nyt voi oikeastaan väärin edes laittaa muuta kuin se, että ne tulee oikein telineessä. Kun nää on tottunut laittamaan ne sillä telineessä, että kun ne on niinku kettingit käjessä. Kun otetaan tuolta telineestä pois kettingit, niin ne on suoraan sitten kun kävellään tähän ne vain. Mä kaataan, että ne tulee oikein päin. Elikkä sen pitää laittaa silloin elikkä onko tuosta? Ei puuttunut.
ne on varustessa, niin ne on niin mutka. Eli tämähän tulee niin ratasta vasta. Silloinhan tämä on oikein tustanut. Noin vain. Hyi on se innottavan kuulonen ääni. Innottavan kuulonen ääni. No. Eikä kilise tietävästi. Sitten se toinen ketti. Nämähän nyt sekaisin. Tuolla on päätyt. Noin. Eli kysyttää noin päällä. Nyt on mikä ylöspäin. Ylöspäin on tuo mikä tulee ratasta vasta. Voi vittu. Tämä on joten jolla ihan ihmeellisellä solomulla tämä päätästä. Onko se vaikka se ruoste? Eikö nyt tuolla koukkuun? Sanoin, että joku se pitää sitä. Nyt. Keskikoukkuun. No missä ne on nyt ne ylimmät päätyt? Tuossa. Kokeillaanpa nyt uusiksi. Joo, eli nyt on ratasta vasten jonnekin yläpuolelle. Roikkuuko siellä mitään siellä? Ei se muuta kuin kantaa tuon. Oi! Kantaa vain tuonne torille. Oi, ja mikä kilinä. Tässä keskiviikkona. Keskiviikkona vasta aamulla laittaa niitä. Talavirattaa tänne meikäläisen tuurilla. Keskiviikkoa vasta yöllä. Pöllättää 30 senttiä. Sitten sitä on ihmeessä. Ihmeessä. Siinähän ne on. Tässä ei mennä. Minä olen tottunut siihen, että ehkä talavella ei ottaa. Sä nakataan niinkö koukkupää tänne sivulle ja sitten nuo ylimääräiset kettingit, mitkä nehän jääpi tuonne
kun peruutetaan ketjun päältä pois. Tai mitkä jääpä tänne rattaan alle, niin sieltä ottaa kiinni. Ja siihen alkaa puikkariin laittamaan niitä. Ne on seuraavalla kerralla sitten oikein, kun tästä otetaan. Näin. Kannetaan niin. Koukut tulee automaattisesti eteen. Päätylenkit sitten suorat tulee tuota taakse tuonne. Semmoinen. Siinäpä ne on. Ne voi ihan sama nostaa tänne, kun kerran oli vielä mahdollista. Mahdollista, että ei tarvitse tuota tyhjää saakka. Niin no joo. Tietsikkoja. Pelto-orit matka. Komradio kiinni. Valot sammuksi ja vepasto on ajastettu. Saa nähdä lähteekö tuota päälle. No joo, niin tuota... Tää mulla oli vielä tämmöinen kameratiline päässä. Niin, tosiaan se arvontahomma, niin jäänkö mä 2 vai 3 000? On se kyllä 3 000 aika kaukana. Kyllä se 3 000 pakko olla sen verran kunnianhimoinen. Niin 3 000 tilaa ja johonkin päivämäärään X mennessä, niin kuitenkin tässä ihan lähikuukausien aikana niin pipo lähtee sitten arvontaan. Niitä on viikon päästä tulossa pipoja. Se on vähän tämän tyylinen pipo. Tämä voi olla nyt vähän niin kuin esimerkkinä. Esimerkkinä, mutta tuota tekstihän tietenkin on erillinen, se on YouTuben logo ja sitten on semmoisella pölökky puisilla kirjaimilla, niin on firman kun tuo kanavan nimi siinä perässä. Niin, minä palaan semmoisen yhden arvontaan ja tosiaan vaatimuksena on se, että on tilannut kanavan ja kommentannut tähän videoon, niin että on mukana arvonnassa. Ja mikä ulkopuolinen taho ei ole mukana tässä arvonnassa. Tämä on ihan minun oma järjestelmän juttu. Itse touhunut tuota muutaman kappaleen niitä pipoja, niin minä opaan yhden siihen porukkanaksi arvontaan. Pitäisi olla laadukas pipo, ainakin hintaa jos kahtoo. Niin, jätetään se lippalakkihomma kesälle, katsotaan sitten lisää, mutta 3 000 tilaa ja kanava pitää olla tilattuna ja kommentoituna alle, että mukana arvonnassa, niin pannaan yksi mössä arvonta, ei mitään, jakaakahan kanavaa ja videoa ja käskeekään kavereiden kanssa tilata tämä kanava. Niin katsellaan balissa.